Mikäli argentiinalaisen sukellusveneen miehistön pelastamisesta olisi vielä toiveita, Ruotsin laivaston pelastussukellusvene olisi valmiina lähtemään paikalle. Vastaavia aluksia on lähempänäkin Argentiinaa, mutta olemme valmiita ja kykeneviä tarvittaessa, kertoo Ruotsin merivoimien sukellusvenelaivueen teknisen osaston päällikkö, komentaja Anders Wendt. Lännen media vieraili perjantaina ruotsalaisessa Karlskronan laivastotukikohdassa. Wendt ei kerro tarkkaan, kuinka nopeasti ruotsalainen pieni pelastussukellusvene URF pystyttäisiin lähettämään operaatioihin, mutta hänen mukaansa kysymys on tunneista. Sukellusvenettä varten on emäalus, mutta yksin URF voidaan lennättää minne tahansa jättimäisellä venäläisellä Antonov 124 kuljetuskoneella. Wendtin mukaan URF on suunniteltu pelastusoperaatioihin 460 metrin syvyyteen asti, sillä se on Ruotsin alueella olevan Itämeren osan maksimisyvyys. Tähän mennessä alus on käynyt 444 metrin syvyydessä. Wendt kertoo, että URF toimii suurempien veneiden rungossa olevien luukkujen kautta. Sukellusveneessämme on kuminen rengas, joka kiinnittyy toiseen sukellusveneeseen. Jos pelastettava vene on yli 25 metrin syvyydessä, yksin vedenpaine riittää lukitsemaan URFin ja pulassa olevan veneen toisiinsa. 35 ihmistä kyytiin kerralla matalammassa vedessä sukeltajien pitää kiinnittää kumiosa ulkopuolelta käsin. Mikäli pelastettavassa veneessä on normaali ilmanpaine, kuten on tavallista, URF pystyy ottamaan kyytiinsä 35 henkeä kerralla. Se kykenee parhaimmillaan 4 perättäiseen alasylösreissuun ennen akkujen uudelleenlatausta. Miehistöä aluksessa on pelastustehtävissä yhteensä 4, mikäli sukellusveneen miehistö ei kykenisi itse avaamaan luukkoa, pelastajat voivat tehdä sen ulkopuolelta. Tarvittaessa on mahdollista myös tarkastaa pienempien ilmaventtiilien kautta, onko sukellusveneen ilmassa esimerkiksi myrkkykaasuja. Mikäli URFin ja pelastettavan sukellusveneen ilmanpaineet ovat merkittävästi eri suuruisia, pelastettavia mahtuu vähemmän, sillä sinne pitää järjestää painekammiota vastaavat olosuhteet. Pystymme kiinnittymään sukellusveneisiin, vaikka ne olisivat kallistuneita. URF toimii vielä 4560 asteen kallistuksissa, Wendt kertoo. Itämeren operaatioihin tarkoitettu URF pystyy toimimaan käytännössä lähes nollanäkyvyydessä, sillä se paikantaa muut sukellusveneet kaikuluotaimillaan. Vasta kun vene kiinnittyy luukkuun, tarvitsemme muutaman 10 senttimetrin näkyvyyden, että osumme tarkkaan oikealle paikalle. URF on valmistunut vuonna 1978 ja se on käynyt muutamia vuosia sitten merkittävässä teknisessä uudistuksessa. Wendtin mukaan URFia voidaan käyttää vähintään vuoteen 2030, toistaiseksi se ei ole joutunut oikeisiin pelastustehtäviin.